ja 15 senttiä minuutti, kun lähdetään liikenteeseen. Näin. Hyvin pienellä vaivalla päästiin ajalla. Tässä on oikein nopeusmittari mukana, mikä auttaa huomioimaan sen, että ollaanko jalankulkija vai pyöräilijä. Jos mennään 10, max 15 kilometriä tunnissa nopeudella, niin silloin on jalankulkija ja saa ajaa jalkakäytävällä. Jos mennään lujempaa, olet polkupyöräilijä ja sittenpä ei ajetakaan jalkakäytävällä, joten saa ajaa pyörätiellä. Täristyttää. Niin, nyt mennään liikennesääntöjen mukaisesti ja takana oleva autoilija on varmaan hyvin huolestunut, että mitäs toi skuuttaa ja oikein puuhaa. Ja siihenkin on yksi jo jätetty. Auto katosi jonnekin takaa. Kuten näkyy, niin käsiohjaushan näissä on polkupyöräväinen sinänsä. Oikealla peukalolla kaasutetaan ja vasemmalla jarrutetaan, tai sitten takaa toisella jalalla jarrutetaan takajarrusta. Ja hyvin yksinkertaisesti ja vaivatonta. Vähän tällainen jakomielitautinen fiilis ajaessa, että missä kohtaa ajassa ilmaa. Mutta hyvin vaivattomasti heti pääsee liikenteeseen. Kypärä luonnollisesti olisi erittäin hyvä asia olla. Ja juuri nyt pitäisi aurinkolaseja laittaa vähän paremmin paikalleen, mutta vähän huolestuttaa tämä stabiliteetti. En uskalla tehdä sitä ajossa, mä pysähdyn mieluummin laittamaan lasit kunnolla. Liikkeellähän lähdetään niin, että potkaistaan vähän vauhtia. Mä potkaistaan ihan kunnolla vauhtia ja sitten painetaan kaasua ja hypätään käyntiin. Kilometriin tunnissa. Hyvin menee ylämäkeen.
matka on ollut tähän mennessä varsin mukava. Kyllä tässä sen verran kovat renkaat on, että tuntuu kyllä epätasaisuudet alustassa. Ei ole täysin tasasta ja pehmeää, mutta sulavasti liikkuva kuitenkin. Yksityiskohtana tämä kuitenkin jarruttaa alamäessä sen verran rajaa nopeutta automaattisesti, eli ei lähde menemään hirveän paljon yli 20 vapaallakaan luistamisella. Aika täristäväksi, kun tultiin laatoita tulle alueelle. Kilometriä tunnissa mennään. Ihan selkeästi rajoitus on 20 kilometriä suurin piirtein. Siitä välillä vähän menee tasaisella kovempaa. Taas muuten pitäisi laittaa aurinkolasia paremmin päähän, mutta ei uskalla. Saattaa käydä aikuisella ihmisellä höperösti, jos menee hirveästi temppuilemaan yksikätisellä tällä. Vaatii ehdottomasti kahden käden jatkuvaa käyttämistä. Ei onnistu Pokemonin pelaaminen ajaessa. Sellainen ajomatka oli se. Tierskuutti, hyvin nopea, kiva, ajettava. Appilla. Appin kun aukaisee, niin se heti näyttää täältä, että 11 minuuttia on ajettu. Ja päätä matka. Näin. Säkö vastuullisesti, kyllä, päätä matka. 12 minuuttia. Tämä maksoi 2,8 euroa.
jos mä olisin tuon saman matkan ottanut bussilla, maksanut käteisellä, jos maksanut jonkun 3,5 euroa ja arvokortilla, bussikortilla sen noin 2 euroa. Eli ei tämä nyt ihan halpaa ilmasta ole, mutta riippuen mitä tarvitsee. Jos on ulkopaikkakuntalainen ja tulee tänne ja haluaa ajella pikkumatkoja eikä vitsi kävellä, niin kyllähän tällä pääsee. Käyttäminen on helppoa. Appista näkee, missä näitä skuutteja on käytettävissä ja minnekä saa parkkeerata ja minne ei saa parkkeerata ja minne saa ajaa. Ajoalue on nykyään aika iso. Jotkut on ajaneet aika kauaskin. Sieltä kestää hetki ajaa takaisin tänne vihreän viivan merkitsemälle sallitulle parkkeerausalueelle. Pitkällehän näitä pystyy kyllä viemään halutessaan. Se oli hyvin helppo ja vaivaton systeemi ja laskutetaan luottokortilta sitten aikanaan. Eli nämähän jokainen ajomatka rekisteröityy käyttäjän omalle tunnukselle ja laskutetaan omalta luottokortilta. Joten nämä pitää, ajaminen on rekisteröityä ja hallittua. Laitteessa on kissan silmä takana, ajovallo edessä, soittokello. Niin kyllä näissä on se tietty polkupyöräväinen turvallisuus. Jos näitä rupeaa raahaamaan sitten kovasti. Jaha, nyt se sammui tai teki jotain. Jos nämä on lukittuja ja lähtee raahaamaan jonnekin, niin nehän rupeaa sitten huutamaan ja itkemään, että hei, ei saa minua nyt en kiusata. Mut semmonen ajomatka. Eikö se ollut aika vaivaton kulkuväline? Mutta pitää pysäköidä vastuullisesti. Ei nyt ihan älyttömän keskelle mitään jalkakäytävää, pyöräkäytävää muuta. 36% siinä vielä on akussa virta.